Siellä ja Valtteri Luoma on tällä hetkellä tuolla kolmas kesällä ja vapaa kiekkoa keskelle. Mitä sisällä? Mäkin heti, että pallo on sisällä. Oli siinä, eikä jaksa. Ei kato. Mitä todennäköisemmin on siitä tullut? Ei tullut kyllä. Ei tullut kato. Ja sieltä isketään sitten tuo Haglinin toimesta voitto, juoksu siitä tulee. Kaksi juoksua, lisäjuoksua, eli näin kovaa voittaa.